Oikein hyvää aamupäivää, arvon katselijat, ja tervetuloa taas jälleen kerran rantamaisemiin tänne jonnekin Lemin etiälle. Ja tuota. Tän kertainen projekti meillä on sen kaltainen, että meillä on tällaisen pienen metsälammen rannalla pienoinen jo aikansa hiljaiselua viettänyt kesämökkipaikka, joka on löytänyt uuden omistajaperheen, ja heillä on sitten toivomuksena, että tähän pitäisi saada pikkusen turtsia ja vähän sellaista tasaista oleskelualuetta tähän rantaan. Ja myöhän tämä homma aloitetaan sellainen, että tämä homma on aloitettu sellainen, että metsuri on käynyt kaatamassa ja pätkimässä puut, ja meillä on Arin kanssa täällä arpeettia sellainen, että Ari tekee puista halkoja, ja meikäläinen jyrsii kannot pois, ja sitten katsotaan, miten me saadaan tämä kumparekko ja sammaleikko tasaiseksi tästä. Mahdollisesti pöllytellään sekin tuolla kanto jyrsimällä sellaiselle mullokselle, että siihen saadaan nurmikko kylvettyä. Paikka on kaikessa NS-vaatimattomuudessaan, niin kyllä niin kuin meikäläisen silmää todella mukava, että tollanen karu lampi, ja ei ole hirveästi kaislaa, eli toisin sanoen vähän lupaa sitä, että vesi on suht puhasta ja tuskin sinilevät sun muut ravinteet, että järvien vitsaukset tässä vaivoina on. Eli ei muuta kuin käy vähän homma. Sillä lailla, nyt on ensimmäiset kannot jyrsitty, ja jyrsinnä tuotteenahan me saadaan tällaista hyvää maaparannuskamaa, kuten kaikki varmaan tieskin. Ja nyt kun meillä on tuossa tuollaista kumpareikkoa, kun tää on todella vanha metsikköä, ja täällä aina tällaisen kummun sisällähän on kanto, niin me tuolla jyrsimellä pöllytetään nämä kumpareetkin tasaiseksi, niin. Voi olla, että tähän ei tarvi ehkä tuoda multaa joko yhtään, tai sit riittää, että tuo tosi vähän, mutta otetaanhan kohta vähän toimintakuvaa. Äsken tipahti kamera, niin otetaanhan uudestaan sammaleen pöllytys kuvaan. Eli havainnollistetaan, miten niin mennään tiehen juntuun, ja otetaan pois, niin miten saadaan muutosta maata tällaiset sammalit.
potkettua vähän multaakin ja niin tällainen paikka, mihin sitä on hankala tuua, niin tarvikkaa tuua, eli tälleen saadaan. Tuo se on nyt hyvä, niin ainakin jonkinnäköistä kasvua nyt tää nurmita. Tässä meillä on tulla suurin osa kannoista silputtu ja tuota arisilppua, tuolla on vielä puita. Massikka rooskittelee, niin meillä on tässä aika vähän haravoja. Pikkuset puhkas tää haravoa tasaisesti vähän minkänäköinen, että nyt on tulemaan ja kuinka paljon mahdollisesti tarvitaan multa vai tarvitaanko ollakaan. Tää on liikaa pois, eli tää vähän kerrassa alkaa tää nurtsi pohja muodostumaan. Vielä ei voi kuttua Tiger Woodsia. Jos sitä nyt kukaan haluaa enää mihinkään kuttua muutenkaan, niin treenaamaan puttaista. Lähdetään vähän nurtsia laittaa kasvamaan ja ennen kesää koittaa, niin kyllähän tässä on mukava ottaa aurinkoa. Nyt vähän kerrottaa, varsinkin tähän käy ilta-aurinko ja kaikista tuumimman ajan päivästä saa tulla varjossa. Niin tämähän on ihan loistava. Loistavat silloilumaista niin sanotusti. Otetaan tuossa kamera käteen ja katsotaan vielä vähän. Ei nyt noin läheltä pitänyt katsoa, mutta siinä oli kannon juntura poikasine ja muutama mätäs ja täältä tää nyt popkati ja oma valmisteisen kantojyrsimen jäljiltä alkaa vähän kerrassaan näyttämään, eli eikö tässä meillä olla videotarpeet kasassa ja no, jatketaan vielä täällä touhuamista, kun on kerran nätti ilma ja ei muuta kuin teille jälleen kerran kiitoksia. Kiitoksia mielenkiinnosta ja näkemiin ja kuulemiin. Morjens.